No niin, nyt ollaan Tampereella ja tässä näin. Kattokaa nyt. Tossa noin. 14.02. No niin, mitäs VT sanoo tähän kun lähdettiin tänne keilaan? Mitä Sonni puhuu? No, sano, mitä Sonni Pitkästä sanoo tähän? Että varsinkin Tampereella. 5/5 taitaa olla kuin niin, tää homma ja tota katsotaan nyt. Ajattelin, ehkä tehdään kauhean poti ekaan kaadon, niin heti vaan kaikki kaatuu, että ei nää saa yhtä suuta. No mitäs VT? Täys kaato. Mahtavaa päästä Tampereella pitkästä aikaa keilailemaan. Joo, täällä ollaan. Ja keilaamaan mennään ihan justiin tosta. Katsotaan. Täällä sitten. Lähdetään tonne keilaamaan tänne sitten. Näihin kuviotunnelmiin. No niin, nyt ollaan käyty keilaamassa ja tässä ei toimi noin systeemit täällä. Täällä soi musiikit, niin sen takia se on pakko tulla tänne päin, kun tuolla soi musiikit, niin YouTubeen ei voi kuvata YouTubeen videoon. Mitäs VT:n tunnelmia näin nopeasti tästä sitten? Mitä on tunnelmat, keilatunnelmat? En tiedä, hyvä on. Mahtavaa peliä. Joo, tästä nyt mennään tähän kadulle, tullaan kattoon, kun tossa soi toi musiikki täällä Tampereella, niin, tai tossa keilapaikassa, niin ei voi kuvata videoa sitten tässä ollenkaan. Ja tää on mahtava perjantai-ilma. Mitäs VT sanoo nopeasti keilaajista? Joo, kyytiä, katsotaan kohta mistä kyyti tulee ja tämmöstä. Niin täällä ollaan Tampereella vietässä. Käyty keilaamassa 2 tuntia keilattiin ja mahtava keilaaminen ja pahoittelu siitä. Niin menikin ja ei saatu YouTubeen, kun siellä soi musiikki. Niin laitettiin sitten IGC-livenä, mutta se oli sellaista liveä ja ei voi mitään, sille ei vaan mahtanut mitään. Näin. Joo. Siinä mennään kovaa vauhtia Tampereen katuja ja tästä me kävellään tästä sitten. Katsotaan nyt milloin sitten on aikaa tullut. Näin. Mennään tästä sitten eteenpäin. Nyt me mennään odottaa, että päästään kotiopäin ja tästä se vielä perjantain illan vietto lähtee tästä näin. Miten mä missä kohtaa Tampereen saa? Ollaan tässä, missähän tää nyt sitten onkas sitten. Tossa on pubi tuolla. Täällä tehdään kovasti tätä raitiovaunua, niin tää on niin sekainen tää Tampere. Näin. Vai mitä? Näin. Ja sitten hommattiin tällaiset juomat. Pommakit tossa. Pommakit sitten otettiin. Näin ja. Joo ja pari täyskaarot vedettiin hienosti. Hienosti vedettiin täyskaarot. 2 kappaletta. Ja tämmöstä. Vai mitä VT sanoo sitten? Kyllä, se ihan hyvin onnistui. Onnistu mukavasti. Tähän varmaan jäädään varmaan tähän venailemaan jo. Kohta saadaan kyytiä sitten, jäädään tähän venailemaan. Niin. Saadaan tästä kyyti kotiopäin ja katsotaan sitten. Näin niin. Eiköhän se tässä mukavasti mennyt tähän päivään. Mä laittelin videota teille tulemaan sitten jossakin vaiheessa videoa, kun nyt ei saatu keilailusta videoa, kun siellä se musiikki. Pahoitteluni siitä, että soi musiikki niin pahasti siellä keilapaikassa. Ei muuta kuin näihin kuvia, näihin tunnelmiin, vai mitäs VT vielä sanoo? Ei mitään erikoista. Joo, ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin. Täältä. Noniin, päivää. No niin, nyt me ollaan tässä näin kotiopäin menossa ja keilaus oli hyvä, eikö ollut? Joo, nyt on vähän viileä, pikkusen tuulee, mutta 8+ näyttää täällä OP-mittarit ja sois sitten, kuulin tossa, että illalla TV-vitoselta tulisi Tapparan pelikin tänään, oliko se Tapparan lukkotukistossa. Alkaa puoli seitsemältä alkaisi peli, 6 alkaa lähetys ja puoli seitsemältä alkaisi peli sitten, en tiedä katteleeko yhtään tänään, mutta nyt sitten kotios sitten ja meikäläisellä olisi siellä pizzaa ja makkaraperunaa. Makkara ranskalaisilla olisi sapuskaa tänään, voisi vähän syödä jotain, kun tuli lahjoituksena. Oli kyllä hieno peli.
oli kyllä hieno keilauspäivä tänään, että pari tuntia keilailtiin siinä ja mahtavat pelit oli kyllä. Mutta se oli harmi se musiikki, mikä siellä soi, niin se vähän harmitti siellä, että siellä keilaissa, jos soi musiikki, niin ei YouTubeen voi musiikin kanssa laittaa liveä. Ja mä en tiedä, ja Facebookin liveä, mä en osaa käyttää sitä ollenkaan. Se on muuttunut ihan täysin, Facebookin live. Mä en tiedä siitä yhtään mitään, miten se toimii, se Facebookin live. Niin sitten ei tullut Facebookiin mitään, mutta... mutta muuten sitten hyvin tuli sitten keilailtu. Ja montas kaatoa tuli sitten. Yhteensä 3 kaatoa täyttä. Mä sain 2. Yksi meni paikolla, joka meni ensin ränne ja sitten paikolla kaato. Ja 2 suoraan. Näin on. Juu. On täällä se yksi mennyt paariin. Täällä on... käydä katsomaan pitoa. Täällä on pikkusen viileetä nyt. Tämmöistä, mutta me jatketaan tästä kotioppäin ja matkaan. Ei muuta kuin oikein mukavaa perjantain iltaa teille kaikille. Pitäkää lippu korkeilla ja tanko liukkaana näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. No niin, nyt meikäläinen tästä alkaa kohta kotiutumaan päin. Tästä lähdin justi kotiin päin hipsimään ja aurinko paistaa pahasti. Mä en ottanut aurinkolaseja mitään, niin mä lähdin syömään vähän pizzaa tai sitten makkararanskalaisia syömään. Tuossa mä söin jo yhden pizzan tuossa, kun ennen kuin mä lähdin liikenteeseen ja sitten vähän jäätelöä pikkusen VT:n kanssa. Katsottiin ensimmäinen jakso sitä Sony Weissmullerin ihan alkuperäistä sitä Dasaniaa. Sony Weissmuller Dasania katsottiin ensimmäinen. Katsottiin sitä, se oli hyvä. Se oli ihan 5/5 ensimmäinen dartsani. Nyt sitten vähän syömään ja mun pitäisi sitten huomiseksi saada se lainakaira messi, jos mä pääsen huomenna katsoa sitä pilkkihommaa vielä. Että jos huomenna aamulla kipasis pilkille, niin sais sitä pilkkiä katsottua, sitä pilkkihommaa huomenna sitten. Sitten jos olisi samanlainen ilma, että ei tuule ja aurinko paistaa niin kuin nyt paistaa, niin voisi sitten sitä pilkkiä mennä kattoon aamusta huomenna sitten. Se voisi olla ihan jees, se pilkkihomma huomenna. Ja tänään oli keilailupäivä. Kiitos lahjoittaneelle siitä ja pahoittelun, kun YouTubeen ei saada videoa, kun ne niin ankarasti sitä musiikkia soitti. Se tuli yhdessä vaiheessa tuli Village People. YMCA, da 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 da. YMCA, da da da. Tän on weirdo day, tän on dinner set. Se oli se Village People ja tuli yhdessä vaiheessa musana. Ja tää oli paljon muutakin musaa, niin ei voi niitä sitten ihan YouTubeen pistää niitä, jos ei ole teostovapaata musiikkia. Niin ei voi ihan sinne sitten YouTubeen laittaa livenäkään. Pahoitteluni siitä, että ei voi sitä liveä pistää sitten sitä YouTube-liveä, kun ei tiedä mitä se sanoo, että nyt on musiikkia taustalla ja etkä ole maksanut teoston maksuja. Arvaa kuka hyökkää kimppuun. No Time Records. Tässä videossa ei varmasti tule mitään sen ihmeempää. Vähän viileä ilma, ei oo hanskoja, mutta pikkusen on viileä ilma ja aurinko paistaa mahtavasti ja tällaista. Nyt ei muuta kuin sapuskoimaan ja nauttimaan tästä perjantai-illasta ja tämmöstä. Toivottavasti mä saan sen lainakairan sitten messiin huomiseksi, että mä pääsin testaa, että onko se parempi sillä kairata, ettei tarvitse sillä ihan sillä, mikä merkä sillä nyt on, mikä on ihan tylsä. Eli ei tarvii sitten kädet vattuhyytelöllä, ettei kädet ole taas vattuhyytelöä, että ei pysty kairaan. Tällaista, mitäs muuta. Ei oikeastaan sen kummempaa meikäläisenä, että kotiin. No niin, koti, here I come. Täältä tullaan, koti. Here I come. Hiljasta on. Hiljasta on, kun huopatassu tehtaalla taas täällä.
täällä päin. Näin. Ja muistakaa illalla Tapparan peli vitoselta. Kaikki lätkäfanit vaan. En tiedä itse, että katonko peliä ollenkaan, mutta saa nähdä sitten. Mut joo. Kotiin tässä mennään, kovaa kyytiä vaan. Ja tällaista. Mahtavasti mennyt tää päivä. Oli mukavaa, oli mukavaa. Näin. Nyt on käyty keilailemassa niin kuin se oli lahjoittanutkin. Kiitos lahjoittaneelle keilaamisesta. Ihan 5/5, kun lahjoitti meitsille, että päästiin keilaamaan. Niin oikein mukavaa, mukava. Kiitos lahjoittaneelle, oikein mahtavaa lahjoittaneelle, kun päästiin sitä keilaamaan ja muutakin sitten tällaista. Joo, oli kyllä mahtava, mahtava keilauspäivä tänään. Oli mukava keilailla ja tuollaista viettää vähän laatuaikaa tällaista, että ettei aina vietti kotona olla pelkästään. Oli ihan mukava lähteä. Ihan hyvä porukka meillä oli siinä. VT ja Onni messissä, niin ihan jees. Jees. Keilauspäivä. Kio. Ei muuta kuin mä hipsin kotiin sapuskoimaan ja vähän siihen videoon kattelemaan. Niin. Eiköhän tässä laittelee näitäkin videoita, mitä on kuvattu, niin laittaan teille sitten tunnelmia, mitä on pystynyt kuvaamaan tällä kameralla. Niin. Laitetaan se tunnelmat videot tulemaan teille, niin ei muuta kuin oikein mukavaa ja mukavaa perjantain loppuiltaa ja loppupäivää ja aurinkoista perjantaita kaikille. Ei muuta kuin meikäläinen kuittaa ja kiittää kaikille ja kukaan on, kenes rätti on siihen, tiskirätti on siihen jäänyt. Näin. Mitäs täällä on joku syönyt täällä? Tumle on vedetty naamariin. Tumle on vedetty naamariin. Noin. Mut joo, nyt mä tästä hipsin kotiin. Ei muuta kuin oikein mukavat perjantait kaikille. Ja me nähdään taas seuraavassa liveissä, videoissa, missä ikinä sitten onkaan, mutta ei muuta kuin hyvää viikonloppua kaikille. Näihin kuviin ja näihin tunne.